voittaa ja sit vaan pitää säkkiä päästä kuittaamaan. Tässä startti uudestaan. Ensi alussa näytti siltä, että Massa olisi saanut tosi hyvä startin, mutta Kimi tuli tosi hienosti tuot sisältä, vaikka olikin likaisempi puoli, mutta antoi periksi ihan järkevästi tossa, että kyllä Massa kuitenkin niin myöhäiseen painoton jarrutukseen. Vähän vaikuttaa siltä, että kyllä Massa on aika kevyt auto, että pystyi kuitenkin noinkin myöhäiseen tuon jarrutuksen painamaan. Tuossa. Tässä menee Hamilton sitten Heikistoihin. Hamilton valitsi paremman linjan. Hamilton Glock varikolle ja Glockin kilpailu kyllä aika lailla on pilalla, nimittäin Glockia myöskin veikkaisiin. No niin, siinä ne on kaverit kolaroinut keskenään. Kyllä. Glockia povaltiin yhden